Ja hyvää päivää, tervetuloa tälle videolle mukaan. Ollaan lähdössä käymään Raahessa kebabilla. Ihan tämmönen extempore reissu. Kun on niin nätti keli, että ei malttunut kotonakaan olla. Muutama pyöräkin saatiin mukaan ja Raahesta lähtee sitten Patchet-bändit ja ajelemaan takaisin meidän kanssa tänne Tyrnävälle päin. Menomatka on sama reitti kuin ajelin kerran sinne lentokentälle Pattijoelle, niin tästä en ota sen enempää. Takaisin tullaan sitten semmosia reittejä, mitkä on itsellekin uusia ja vähän haastavampia. Eli tää menomatka on tämmönen nopeampi ajo nyt sitten paikan päälle, ja että saadaan sitten vasta kunnon ajelut käyntiin sit kun lähdetään takaisinpäin. Mutta eipä mitään, niin tervetuloa videolle ja otetaan tästä menomatkassa ihan muutama räpsy sieltä täältä ja nautitaan takaisin tulomatkassa enemmän. Kebab-keitolla syötiin ja nyt sitten mennään tuohon Motocafeessa käydään katsomassa. Samalla käydään katsomaan vähän Patchet-bändin pyörää NX500, nehän on siellä Motocafeilla nykyään myynnissä, niin mennään katsoa, että löytetäänkö me se sieltä. Lähdetäänpä kattoo nyt tästä. Onko siellä Patchet-bändin NX500 keskellä Lappia ja juhlavalot ympärillä? Tämmöstä huhua on kuultu. Jaha, täällä on kuuluisuuksia paikalla, niin mitäs? Astu pois. Ai, täällä on, nyt on yli 9 tonnilla osia pistetty. On rallireidiä ja kaikkea, niin käykähän hakemassa pois. Tänne kaavattuna tuolla Ossi. Monihan muuten tekee silleen. Niinhän se pitäisi tehdä. Ei raskas, kun projektipyörä ja tehtiin näkyväksi YouTubessa, niin ei sitä video siinä mitään. Lähdetään kohti Tyrnävää. Katsotaan millainen reitti tästä tulee. Nyt ensin päästään sille reitille. Katsotaan, että tää on vähän tämmöstä suunnittelua nyt tämän kanssa, että mistä sinne pääsee. Mä en oo täältä ajanut. Joku raahelainen saattaa sanoa, että ei kannata tänne edes lähteä, mutta nyt me mentiin. Mikähän tämä paikka oikein on? Ei mitään havaintoa. Oi! Sehän lähti alta. Ois pitänyt kääntyä tuolla vähän oikealle aikaisemmin. Ongelma navigoinnin kanssa. Pitää joka kerta puhelimella käynnistää. Vaatuu tuo CarPlay. Mikäs kaveri täällä on? Tässä olisi ollut ihan kuiviakin uria. Joo, vai eläminen on joku vauhtipitkö mitä tuo. Hyppää kyytiin ja mä painan tän. Joo, sori. Noniin. Oli se hyvä, että pesi nää kamaa. Joo, Kyllä. Nyt pitäisi vielä kääntää oma pyörä.
Oi saatan! Voi perkele. No, tulipahan taas testattua Silver Foxin toiminta märkätiloissa. Stumppaus on vaarallinen homma. Ei ollut näin märkää kuin ennen on tästä ajanut. Tuolta reunasta menee hyvin. No mennään sieltä. Tuo peilikin kääntyi sille, että ei näe enää mitään. Pistää sitä vähän tonne noin, niin näkee jotain, missä muut menee. Ai että. Kuuma tuli. Ei oo ennen ajanut ihan hirveetä vauhtia. Täällä ei uskalla mennä, kun ei tiedä, että mimmosta täällä on. Että sitten kun kerran ajanut, niin sitä sen tietää. Hienon näköistä aluetta. Tuoltakin lähtis vielä tonne suuntaan tietä, mutta se ei ole nyt reitillä. Vaikka olen täältäkin päin niin koluttu näitä aika hyvin jo tietää, mistä saa ajaa tai mistä voi ajaa. Tätä en ole tosiaan ennen ajanut, kun tän pistin nyt tähän, kun en ole tosiaan ennen tullut tätä tietä, niin ajattelin, että nyt on hyvä käydä koittamassa, että pääseekö täältä. Ja tosiaan tuossa luki tuo, että omalla vastuulla, niin sehän kelpaa mulle ihan täysin. Ja tässä hauska pätkä. Tämän ajoin silloin kerran talvella. Ja mietin, että pitää tulla ajamaan uudestaan ja niin nyt tuli sen aika sitten. Nyt ajetaan vaan toiseen suuntaan, niin vähän hankalampi aina arvioida, että mistä se menee. Nyt päästiin sille kivikkokohdalle hetken. Kebabbi pyrkii ylös. Antaa sen yrittää.
on kyllä nyt ollut äärettömän mukavaa ajella, kun tulee ihmisiä vastaan ihan missä vaan. Kaikki morjestelee ja on niin hyvällä fiiliksellä. Tulee semmonen olo, että kaikki me tosiaan mahdutaan näihin metsiin harrastamaan näitä asioita. Tää nyt ei ole vielä ihan niin eksoottisen näköinen kuin tää oli viimeksi, koska nyt ei ole vielä kasvanut tähän kaikki lehdet ja muut. Silloin viimeksi tässä oli kunnon pusikko ja viidakko. Nyt tässä niinku ei ole vielä lehtiä, niin tässä näkee mitä täällä on eessä. Eikä tuolta maastakaan vielä heinikko. Silloin viimeksi oli heinikkoakin se 0,5 metriä, niin oli aika haastava. Nyt tää on niinku ihan ajettavaa olosta. Ja näköistäkin. Se tuli suoraan naamaan silti. Ei ollut kovin ammattimaisen näköistä tämäkään touhutaan. Sitten jos kotona joku joskus miettii, että minkä takia se kestää se lyhytkin matka pitkään, niin se on aina tien kunnosta riippuvainen se aika. Että jos ne on tämmöisiä, niin tässä ei tää nopeus ei ole kovin korkea, että melkein kävelyn vauhdilla mennään. Tässä oli jossain se silta, pitää ottaa varo, tässä se on. Vähän vauhtia pois, että takana olevat huomaat, että siinä on silta, että se ei ole silleen, että ajaa siitä keskeltä, kun tuossakaan ei ole laitettu tuo silta tolle, että se on kahdelle renkaalle, että voi mönkkärillä mennä tai jollain muulla. Niin. Tuossa tulee vähän märempi kohta kanssa. Mitenhän se oli tämä ylitys? Muistaakseni tästä pääsi ihan kun meni vaan. Sori. Justiinsa pistin kaasua ja rapaa lensi, kun toinen oli takana. Ei se tainnut kastua onneksi. No niin. Joo, no nythän tää on ihan... Tää on ihan ajettavissa nyt kun tää on niinku pinnalla. Olipa hyvä. Ei mitään ongelmaa. Aivan täydellinen. Sitten lähestytään Ruukkia. Päästä tuohon joen varteen kohta ajele ja sitten siitä Ruukkiin ja oli ajatus käydä tankkaamassa siinä. Ei mikään pakko ois, mutta varmaan. Niin, aletaan päästä taas tähän rantatielle tosiaan. Hieno pätkä. Uutta soraa laitettu, aika liukasta on. Hakee kohtaa ojaa puolella. On kyllä ihan peilityyli. Ei oo kovaa tuuli edes täällä nyt, että on niinku mukava ajella. Nättiä. Meillä oli tosiaan ajatus, että tässä polttoainetta otetaan, niin
Ruukissa ei ole enää polttoainetarjoilua, koska tuo Tepoilihan on kiinni ja ei löyty toista. Meidän pitää lähteä tuonne. Päätettiin, että käydään Paavolassa nyt sitten Paavola grillillä, niin siinä on SEO, niin käydään sieltä ottaa vähän polttoainetta ja jäätelöt syömässä, niin päästään mukavasti sitä kautta sitten eteenpäin hommassa. Mikäs tässä? Keli on mitä mainioi. Aurinko paistaa. Mikä täällä on ajellessa? Ei muuta kuin nokka kohti Paavolaa. Vai hieno tommonen vanha paloasema tossa. Viimeksi käytiin tässä Paavolassa, niin ei tullut tästä kylän läpi ajettuakaan, mutta nytpä tuli. Mukava kylänraitti, eikä tässä mitään. Ja kirkko tulee tähän näin sitten. Ja kauppa löytyy tuosta. Kotokahvio. Sekin voisi olla tutustumisen arvoinen paikka. Nyt tuli puhe, että käydään tuossa grillillä vaan ottaa jäätelö. No, jääpähän seuraavalle kerralle jotain mitä katsoa. No niin. Jäätelöt syöty oli ihan ison koko. Päivän painanut tämä suoja tähän, niin meinaapa käydä tuohon olkapäähän. Joo. No niin, nyt on tosiaan saatu tankattua, niin on hyvä lähteä takaisin sitten sinne Ruukkiin ja sieltä sitten kohti Tyrnävää taas. Kellohan on nyt sitten jo 5, että kyllä tässä, mitäs se oli kun lähettiin, 11:30. Tässä aikaa menee. Melkoista kurkulaa on tälle tielle pistetty. Tosiaan eka kerta kun tällä pätkällä ajelen, niin vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Hei! Minkä takia sä parkkeerasit siihen? Tätä sä halusit! Ei Joo, yrität tuossa keskustassa, niin sehän on kova. Toi on kova tossa. Helppo! Ajolinjasta kiinni! Siinä oli mukavaa pikku haastetta tähän näin. Toivottavasti ei tule lisää. Tää on aina, pääset yhdestä kohdasta, niin sitten voi hetken päästä olla toinen samanlainen tai pahempi. Sitten kun jos täytyy tehdä uukkari, niin se on kans oma homma se. Oi perse. Aikaista moista settiä. Aika täydellistä rynkytysmaastoa.
reuna. Jäi niin syvälle tuo. Oota kun mä sain. Tää vedettiin sivu. Vedä renkaasta vähän. Oh. Alright. Nyt on reuna ei oo ihan hirviö hyvä. Ei. Mennään. Huhhuh. Melko nättiä on täällä, herra jestas. Oikein maukasta. Ihan kuiva oja. Aika jännä, että oja on kuiva. Yleensä ne on täynnä vettä, mutta nyt ei. Jaaha, tällaisessa paikassa ei ole tullut kans mentyä aikaisemmin. Huhhuh. No nyt tuli onneksi kovaa pohjaa. Ainakin vähän matkaa, niin kelpaa mennä. Tämä onkin ihan tähän asti ollut vielä hyvää kuntosta. Se saattaa vielä muuttua. Tuoltakin voisi päästä. Kuinka syvästi siinä on? On se hyvä, että tässä porukassa yksi on, joka uskaltaa mennä ensimmäisenä. En tiedä. Kyllä vaan on hieno pätkä. Ihan ylivoimaisesti niinku, jos miettii aina niinku, että mistä se muistijälki jää, niin nää on niinku niitä. Pikkusen jännittää ja sitten mennään kuitenkin. Ei tultu ottaa pinkkejä kortteja eikä tarruja. Oi samperi. No niin, se olisi sitten Patchet-bänditkin saatu saateltua kotimatkalle, joten me ajellaan nyt tästä sitten Tyrnävälle tää loppu pikkupätkä tästä näin ja sen jälkeen lähdetään vaihtaa sauna lämpeämään ja otetaan vähän kylmää juomista kun pääsee kotiin. Kyllä tässä ihan hiki tuli ja täyspäivä. 6 tuntia 45 minuuttia on tällä hetkellä
oltu matkalla. Ajoaika 3 tuntia 22 minuuttia. Että kyllä tässä ihan hiki ja lämmin. Kilometriä 170. Ihan jees. Mutta ei mitään. Otetaan seuraavilla videoilla lisää taas. Kiitos kun katsoit tämän ja kiitos kun oot tilannut kanavan. Jos et oo tilaa. Kiitos kaikille jäsenillekin. Nähdään seuraavilla videoilla. Se on morjens. Kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailun täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADV Seeker on etsimässä uusia kokemuksia. Kun ADV Seeker pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti